Tsekki pääsee pelaamaan minuutin vielä 5-3 vastaan ja erää vajaa 2 minuuttia jäljellä, joten Tsekki pelaa ylivoimaa melkein koko erään loppuun, mutta nyt pitäisi taistella siellä viivalla ja Suomi taistelee vimmatusti, mutta ei saa kiekkoa pois omalta alueeltaan. Niko Kapanen on siinä kärkikarvaajan paikalla. Tsekki hakee nyt sieltä ensimmäisen tilanteen ja sinne menee Marek Chytlicki ja peli on 2-2. Se ei kauaa nokka tuhise, kun Chytlickin toinen maali tässä ottelussa. 38-17 pelattu ottelun kokonaispeliaikaa ja komea on laukaus Chytlickiltä. Ja vielä jatkuu rangaistus 1-40, joten Tsekki pääsee jatkamaan ylivoimapeliä. Se on toinen ylivoimamaali Tsekille jo tässä ottelussa ja komea on maali. Chytlicki päästetään sinne sektoriin ja veto on hurja. Veto on hurjaa Niittymäelle ja mitään mahdollisuutta torjuntaan. Marek Chytlicki on kovassa vedossa, tekee turnauksen 3. maalinsa. 2-2.